Täällä on Ashton Beasley, 33-vuotias suomen-amerikkalainen, joka asuu Huittiissa ja on ehdolla eduskuntaan. Ensimmäisenä lähden ajamaan sitä, että Suomessa ei olisi nuorisotyöttömyyttä. Mielestäni poliitikkojen kannattaisi katsoa peiliä ja kuunnella kansaa oikeasti. Haluaisin poistaa Suomesta leipäjonon, mun mielestä se on häpeä pilkku yhteiskunnassamme. Nuorille pitää saada mahdollisuus vakinaisen työhön, ettei pätkä- eikä määräaikaistyöllisyyksiä jatketa ihan loputtomiin. Kyllä mielestäni nelihenkiselle perheelle pitäisi jäädä 2000 € kuukaudessa vähintään käteen, ja sekin on ihan minimi.